No niin, tervehdys kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa tänne Ossin Leffa-arkisto-kanavalle. Sekä tietenkin sitten toivotan teidät tervetulleeksi myöskin tähän leffakokoelman läpikäyntisarjaan, koska nyt me sitten käydään nämä pikkukoppaset VHS-kasetit läpi sitten, tai tämä jälkimmäinen puolisko, koska viimeisin jakso oli se, missä mä kävin ensimmäisen puoliskon näistä mun pikkukoppasista VHS-kaseteista. Ja sitten nyt käydään se jälkimmäinen puolisko. Ja sitten niille semmosille ihan pikkukoppasille. Mä näytän nyt esimerkin, mitä mä tarkoitan, niin näille tämmöisille pienille Warner Brothers myyntikaseteille, tämän kokoisille on sitten vielä ihan oma jaksonsa. Toki mulla on muitakin kuin Warnerin näitä pikkukoppasia. Esimerkiksi MGM on tehnyt näitä tämmöisiä, mitkä on näitä tämmöisessä vieläkin pienemmässä kotelossa. Mutta nyt ei puhuta tosiaankaan niistä, vaan näistä lainausmerkeissä tavallisista pikkukoppasista julkaisuista. Ja pikkukoppaset VHS-kasetit, ne on lähtökohtaisesti semmosia, että en mä niitä yritä hamstrata mitenkään, että mulla on muutama sarja, mitä mä keräilen. Ja sitten lähinnä tosi monet leffat, mitä mulla on, niin ne on semmoisia, että mulla ei vaan ole niitä sitten joko isokoppasena tai missään muussa formaatissa. Että okei, on jotain poikkeuksia, jos on joku oikein hyvä elokuva, mistä mä tykkään kaapia sitten useampiakin julkaisuja. Nyt juon tehoa. Tällä kertaa teho on sponssannut tämän jakson. No, ei nyt ehkä kuitenkaan. Nämä on näitä kanavan vanhoja vitsejä, että jos mä juon jotain juomaa, niin se on aina joku maksettu sponsori, vaikka ei se nyt ole. Joo, eli niin kuin sanoin, pikkukoppasissa on muutamia sarjoja, mitä keräilee, ja sitten on jotain ehkä sitten semmosia harvinaisempia, mitä ei välttämättä sitten isokoppasena saa, tai sitten muissa formaateissa niin helposti, niin tulee sitten oltua tuolla hyllyssä. Et lähtökohtaisesti silleen pikkukoppasista mahdollisimman useasta haluan päästä eroon. Mutta niin, pitäisikö mun nyt sitten lähteä tästä liikenteeseen? Niin, se piti vielä sanoa, että isokoppaset VHS säästetään sitten myöhempiin jaksoihin, koska no, se on ehkä vähän vanhat vuokrakasetit, ne on ehkä vähän kiinnostavampia ja näin, mutta nyt käydään tämä jakso vielä VHS ja sitten palataan DVDn parin seuraavassa jaksossa. Lähdetään liikkeelle, mä en oikein nyt ole varma mikä julkaisija tää on, tää on joku, no tässä on toisessa kasetissa on Scanbox Denmarkia ja onks tääkin joo, nämä on Scanbox Denmark AS julkaisu ja jakelu Power Records Oy. Okei, selvä. Mutta lähdetään Turtlesista liikenteeseen, eli nämä on näitä nyt vanhoja Turtles-kasetteja, mitä meikäläiseltä löytyy. Mulla on yksi kyllä vielä, missä on sitten näitä uudempia myyntikasetteja, mutta nämä on näitä tämmöisiä vanhempia, missä on nämä tämmöiset hienot vihreät kannet. Ja tästä löytyy, onko tämä nyt sitten Turtle Video osa 5 ja sitten Turtle Video osa 4 löytyy sitten. Ja mullahan oli Global Videon yksi DVD sitten näitä Turtles-jaksoja. Ja mä puhuin silloinkin muistaakseni jo, että mä haluaisin saada ehdottomasti semmosen jonkun yhden paketin. Ihan sama onko se joku Jenkki-alueen julkaisu tai ykkösalueen tai mikä vaan. Mutta mä haluaisin saada semmosen boksin, missä on vaan kaikki Turtlesit. Et en mä nää nyt voi mennä ehkä jonain nostalgia-relikkeinä omassa kokoelmassa, nämä tämmöiset vanhat Turtlesit sitten. Mutta mä en edes muista montako näitä on julkaistu näitä onko näitä 5 kasettia yhteensä? En ole varma, mutta en muista kumpi näitä nyt sitten on. Tässä on muuten hemmetin hyvää kansidesignia, että tuossa lukee toi nimi tuossa tummalla tekstillä, todella tummalla pohjalla. Mitä tuossa lukee? Robotin vierailu ja kissanainen. Joo, okei. Tässä sentään on Turtleset muskettisoturia, on vähän selkeämmin, mutta joo. Nämä on löytynyt Kirppikseltä joskus jollain 20 sentillä, niin nämä on ollut semmonen easy poisto, että 40 senttiä näistä, niin ei se ole kyllä paha ollut. En olisi näistä kyllä mitään maltaita maksanut, mutta nämä on nyt sitten suurimmalti osin se, mitä mä voin kotona Turtlessa ja katsella fyysisenä mediana, että mä en edes tiedä näkyykö jostain suoratoistopalvelusta Turtlessa
ainakaan näistä, niin kuin, mitä meillä täällä Suomessa on tämmöisiä yleisiä. Mutta, no, se Turtlesseista, ei kai siitä sen enempää. Laitetaan Turtlessit tonne ja mennään eteenpäin. Ja jatketaan vähän näillä tämmöisillä niin kuin lasten videoilla. Eli nyt on sitten Sesam Junior kasetteja, pari kappaletta. Ja toinen niistä on Prätkähiiret ja sitten toinen on Conan seikkailija. Tää oli kyllä ihan hauska sarja juniorina. Näitä myytiin silloin joskus jossain Hongkongissa ja Anttilassa ja missä näitä nyt oli, mutta muistan, että Hongkongista joskus olen saanut tämmöisen kasetin ja tämä on nostanut kirppikseltä jokin ehkä 50 senttiä nyt myöhemmällä ajalla, mutta mulla on skidinä kyllä ollut parikin kappaletta näitä Conan seikkailija-kasetteja ja oon kattonut joskus, mä en muista mistä, mutta joskus aikanaan sitten varhaisaikuisiällä, joskus päälle 20-vuotiaana, olen tämän koko sarjan katsellut jostakin nettisivustolta, en muista miltä, mutta ihan hyvä Conan animaatiosarja. Toki ei ole semmoista samanlaista niin kuin aikuisille suunnattua actionia, mitä niin kuin vaikka Conan Barbari-elokuva tarjoilee. Että tässä mennään ehkä enemmän sinne Conan Destroyer-puolelle ja sitten siitä vielä pari napsua ehkä alemmas, niin sitten aletaan olemaan niin kuin, mutta siis ihan hauska semmonen niin kuin päätön sarja. No ei nyt päätön, mutta siis semmonen niin kuin, en tiedä ymmärrättekö tai ymmärrättekö mitä meinaan, mutta niin kuin, kuitenkin. Tässä on 2 jaksoa, mikä tää oli, Tuulten luola ja Damballahin luuranko. Ja mä tiedän, että näitä jaksoja on aika paljon, että mä veikkaan, että näitä ei varmaan edes kaikkia on niin kuin julkaistu VHS:llä Suomessa, mutta sitten on tietysti Prätkähiiret. Tää nyt on tietysti varmaan paljon tutumpi sitten taas kaikille. Ja kyllä mä sanoin, että tuolta omasta nuoruudesta semmoset sarjat, mitkä olisi kiva saada hyllyyn, niin on Prätkähiiret. Sitten on tää Conan seikkailija ja tuossa aikaisemmin esitelty Turtles, niin ne olisi kyllä ihan mukavia sitten kyllä saada kaikki, mutta niin, en tiedä sitten, että ei varmaan kaikkia Prätkähiiriäkään suomeksi ole kyllä julkaistu. Voisin kuvitella näin, mutta me voidaan mennä taas eteenpäin. Tässä ei jäädä nyt näihin niin sanotusti lasten videoihin, tai no, mitä helvettiä, tää tulee lisää. No sitten on ihan Sesam-videota, Flash Gordon, Tropica Paratiisi. Olikohan tässä joku 2 jaksoa sitten kenties vai oliko, mä en muista, mä oon kyllä kattonut tämän joskus, mutta Flash Gordon näistä vanhoista animaatioista olen kyllä dikkaillut myöskin. Joku leffa ainakin YouTubesta löytyi vielä muutama vuosi sitten, muistan katsoneeni joskus, ollaan oltu appivanhemmilla talonvahtina ja sitten kesäyönä, mulla on ollut kesäloma ja ei ole sitten saanut oikein unta ja niin kuin nukuttua, niin on sitten YouTubesta katsellut Flash Gordon elokuvan, animaatioelokuvan, mutta mä en ole perehtynyt niin paljon tähän Flash Gordon animaatiosarjaan, että kuinka pitkälle tämä ulottuu, että kuinka monta jotain jaksoa on olemassa ja niin kuin, että montako elokuvaa näitä on ja niin poispäin, mutta kuitenkin ihan siis niin kuin ok settiä. Tietysti enemmän ehkä tämmöisillä, niin kuin, lapset saavat varmasti enemmän irti kuin minä, mutta ihan ok semmoista hömppää, sanotaanko näin. Sitten mennään jo niin kuin vähän näihin kunnon niin kuin filmeihin, eli mikäs tää oli? Skouras Pictures, myyntikasetti. Ja täältä löytyy tämmönen elokuva kuin Star Crystal, ja tämä mä olen muistaakseni arvostellutkin, olisiko se ensimmäinen Ossin leffapäiväkirjajakso. Jos teitä kiinnostaa tietää, mitä mä olen tästä mieltä, niin menkää soittolista tosiaan meikäläisen kanavalla ja sitten ottakaa sieltä Ossin leffapäiväkirja ja scrollatkaa ihan alas siellä ensimmäinen jakso, niin siellä mä olen muistaakseni arvostellut sitten tämän Star Crystalin. Ja tääkin löytyi kirppikseltä ihan edulliseen hintaan, se oli joku euron tai jotain tommosta ja lähti sitten mukaan. Ja tämähän on ihan hauska science fiction elokuva. Täällä on vuosi 2035. Tiedemiehet löytyvät uudenlaista elämää tutkimusmatkallaan avaruuteen. Tämä löytö vaarantaa heidän henkensä. Kyllä. Ja tässähän oli semmoinen hauska twisti lopussa, että tässä tämmöinen niin kuin joku alien hyökkää sitten tämän miehistön kimppuun ja
sitten ne niinku kysyy siltä, että hei, mitä sä haluat, niinku, mitä sä haluat, ja sitten on vähän se alien silleen, että en mä niinku mitään, että mä luulin, että te yritätte niinku tappaa mut ja tälleen, sitten ne on silleen, että mitä helvettiä. Sitten vaan hengailee sen loppufilmin niinku keskenään, että niinku, sitten niistä tulee ystäviä, kun he saavat, ihmiset ja tämä alien saa tietää, että mitä he toisistaan haluavat, ja ei tämä alien mitään pahaa halunnut, se luuli vaan, että nämä ihmiset hyökkää sen kimppuun. Joo. Mutta erittäin tämmönen kalkkuna-filmihän tämä on, mutta ihan hauska, ehdottomasti pysyy tuolla koko elmissä. Sitten joo, elokuva, mistä katsoin alkuperäisen version itse asiassa just eilen. Nyt on torstai-päivä, kun mä tätä kuvailen ja katselin sitten viime yönä tuossa keskiviikko torstain välisenä yönä Kissa-ihmiset, ja siitä multa löytyy, oliko se Kino kotivideossa, mutta se meni tonne jo hyllyyn. Se käsitellään sitten Nossin leffapäiväkirjassa, niin, niin mä en nyt ottanut sitä tähän näin. Mutta kuitenkin joo, mä en muista tästä 82 vuoden remakeista oikein mitään. Vähän ehkä semmoinen muistikuva, että tää voi olla jopa parempikin, en ole varma. Mutta tässä oli Nastasia Kinski ja sitten Malcolm McDowell oli pääosissa. Kuka sitä nyt oli ohjannut sitten? No, tässä oli ainakin Giorgio Moroderin musiikit, se on tietysti aina plussaa. Paul Schraderin leffahan tää oli, joo. Mutta joo, en tiedä kyllä. En muista. Tämä on joskus ostanut huutonetistä ihan vaan sen takia, että mä halusin nähdä tämän elokuvan. Ja tässä on kyllä hieno kansi. Ja tää nyt on vaan tämmönen Universalin perusmyyntikasetti, mutta tää nyt on tuolla, sitten kun löydän tästä jonkun paremman version, niin enköhän mä sitten sen tai jossain vaiheessa päivitä johonkin parempaa versioon. Mutta en mä tiedä, jaksa mä katsella sitä tältä VHS-kasetilta enää, mutta en mä tiedä, kyllä tää saa hyllyssä nyt pysyä, että jos tulee joku semmonen vimma, että tää nyt on pakko nähdä. Varsinkin mä nyt just katoin sen alkuperäisen version, mikä oli sitten Jacques Tourneur'in leffa. Joo. Mutta eipä siitä, en puhu tästä nyt mitään sen enempää kuin en muista, että kuinka paljon tämä eroaa alkuperäisestä filmistä. Alkuperäisestä filmistä tulee sitten arvostelu tuossa loppuviikosta. Joo. Sitten otetaan vähän, nyt lähdetään niinku tälle osastolle, missä niinku, mitä meikäläinen vähän keräilee, eli Warner Brothers Collection, näitä myyntikasetteja. Ja otetaan tähän alkuun heti vähän Humphrey Bogartia, ja tää on kyllä semmonen sarja, mitä mä niinku keräilenkin, ja mulla on näitä nyt vaan 2, eli Sierra Madren aare. Tämä mä oon saanut isovanhemmilta joskus. Ne oli ostanut tämän jostain aikanaan, niin ne sitten antoi tämän mulle. En muista nyt minkä takia, mutta... Ja sitten myrskyvaroitus. Mä olen nähnyt nämä molemmat elokuvat, ja totta kai kun ne on mulla hyllyssä. Mutta myrskyvaroitus mulla on joskus ollut DVD:llä. Vein sen sitten vaihossa joskus pieneen leffakauppaan. Vaikka tää oli kyllä ihan hyvä elokuva. Tää kertoo siis ihmistä, jotka on niinku... jossain majatalossa sitten myrskyn, niin kun, myrskyä paossa, ja sitten siellä on jotain rikollisia siellä majatalossa, ja jotain tämmöistä tässä oli. Mutta, ja no, Sierra Madre Aare sitten kertoo tyypeistä, jotka etsii Sierra Madre Aaretta, ja tämähän on ihan klassikko elokuva tietenkin tämä, mutta tämäkin pitäisi kyllä katsoa niin kuin uudestaan ehdottomasti. Mutta joka tapauksessa mulla ei näistä kummastakaan ole tällä hetkellä mitään muita versioita kuin nämä 2. Ja, vaikka nyt päivittäisinkin sitten jommankumman elokuvan parempaan formaattiin, niin silti joka tapauksessa nämä pysyy hyllyssä, koska mulla on semmoinen haave, että mä joku päivä saan tuohon, nämä voi näyttää sitten hienolta hyllyssä, kun saa laitettu kaikki oikeaan järjestykseen, ja sitten sulla on semmoinen Humphrey Bogart rivistä siellä. Mut joo, tää on ihan niinku Humphrey Bogart Collectionia, joo. Mutta ei kai siitä. Onks tää nyt niinku... Joo, no tosta nyt puuttuu pari kasettia välistä, mutta kai se menee oikein, kun ne on tälleen. No sitten mennään tähän... Mä en edes tiedä mikä action... Niinku, ei tää... Onks tää joku action niinku collection vai mikä tää on? Mut näissä on tämmönen samanlainen... Mä oon näitä ennenkin näyttänyt. Näissä on tämmönen samanlainen niinku... art style näissä VHS... kaseteissa, ja sitten näihin on niinku lätkästy tommonen mainosjuliste tähän eteen.
Ja tätä kyseistä sarjaa jotkut ehkä saattaa tunnistaa tämän mun joltain aikaisemmilta videolta, tai sitten jos teillä on näitä tai olette nähnyt jossain, mutta tätä mä oon innostunut nyt keräilemään. Sitten Batman löytyy tätä sarjaa, no varmaan just sen takia, että kun tää on Batman, niin mulla on 3 eri versiota Batmanista tästä. Mulla on 4K-versiosta, mulla on VHS ja DVD löytyy sitten tätä ekasta Batmanista, koska se on niin hyvä filmi, niin pitää olla. Joo, mutta sitten löytyy lisää tätä, löytyy Cobra. Aivan huikea filmi, pitää katsoa tääkin uudestaan, koska en ole vähän aikaa tätä katsonut. Mutta niin, no mennään eteenpäin. Ei mun tarvitse tästä sen enempää. Mä oon muistaakseni nyt Cobrasta vähän hölissyn muutamallakin videolla ja hokenut vaan sitä, että mun pitäisi katsoa se uudestaan. Sitten löytyy onko tää Glickenhausin leffa? Joo, James Glickenhaus leffa, Jackie Chan suojelija. Tää mut löytyy Blu-raylta siitä Jackie Chan Vintage Collectionista. Ja se on ainoa, mikä ei ole Golden Harvest-elokuva siinä boksissa. Kaikki muut on. Tää on sitten niinku ainoa jenkkifilmi siinä. Ja tää oli aika leikattu muistaakseni, kun mä vertailin näitä niinku kestoja. Tässä tai joku tunti 29 minuuttia, mä en muista paljon se oli se alkuperäinen sitten leikkaamaton versio, mutta kuitenkin, en mä tiedä. Tätä nyt varmaan tulee ikinä katsomaan tältä VHS-kasetilta, koska mulla on Blu-ray, mutta niin, ei siitä sen enempää suojelijasta. Pistetään se suojelemaan noita muita videokasetteja tonne. Sitten löytyy Syvä joki, eli Deliverance. Ja tässä on kyllä pirun hieno kansi, mä tykkään tästä. Siis se Blu-ray-versio, oon mä sen näyttänyt tässä jollain videolla. Ei kun enpä olekaan muuten vielä näyttänyt, joo. Mutta Syvä joki. Siinä Blu-ray-versiossa on vähän tylsempi kansi. Tai niin, no joo, aika paljonkin tylsempi. Mutta joo, tää on tää, missä nämä niin sanotut city folk menee, niin kuin kaupunkilaiset bisnesmiehet menee sitten kajakoimaan tonne johonkin, mihin päin nyt Amerikkaan ne nyt menee, mutta sinne johonkin, onko se jossain vähän etelässä ja sitten siellä on näitä redneckejä, jotka alkaa sitten ahdistelemaan niitä ja raiskaakin jopa. Niitä oli John Boormanin leffa, joo. Se tuppaa aina unohtumaan, mutta John voitti Burt Reynoldsin tässä ja sitten muistaakseni oli toi Ronny Coxion kanssa tässä sitten. Joo, oli se tässä. Mutta niin, ei siitäkään sen enempää, mutta tätä collectionia multa nyt löytyy. Sitten löytyy Steven Seagalin Vaikeasti tapettava. Tämähän multa löytyy DVDllä. Mä itse asiassa ostin tästä 80 sentillä Blu-rayn tuolta kierrätyskeskuksesta. Ei kun Fidan lähetystorilla on ne 80 sentin hinnat. Sieltä ostin tämän Blu-raylle, mutta se oli halki sieltä osittain se levy. Ja sitten mä testasin, että toimiiko se. Mutta ei se pystynyt sitä lukemaan. Se ei näyttänyt, kun se niin kun ostin, niin se ei näyttänyt päällisen puolelle, että se olisi halki. Mutta se oli halki, niin mulla ei sitten Blu-ray toiminut, mä ostin sitten DVDn, kun löysin kirppikseltä. Mutta joo, tästäkin leffasta hyvin hatarat muistikuvat, on kattonut tämän joskus ajat sitten. En muista. Mulla taisi olla alun perinkin tää leffa Blu-rayna. Mutta en muista yhtään, että oliko se suomenkielinen Blu-ray vai mitä se, mutta joo. No, mä oon noita uudempia Stigaleita nyt kyllä kattonut tässä pääosin tässä meikäläisen kanavalla, että no, mulla on vielä pari tuolla jäljellä, että kun seuraa Tossin leffapäiväkirjaa, niin varmasti tulee jossain vaiheessa taas Stigalia vastaan. Mulla alkaa pikkasen oikeastaan, tai aika kovaa vauhtia väheneekin katsomattomat elokuvat tuolta. Et mulla on paljon katsomattomia sarjoja tuolla mun makuhuoneessa, mutta katsomattomat elokuvat alkaa niin kuin aika kovaa vauhtia vähenemään. Voi olla, että ne 2 jäljellä olevaa Stigal-elokuvaa tulee aika äkkiä katsottua pois alta tossa. Mutta se tarkoittaa sitten sitä Ossin leffapäiväkirjan osalta, että mä saan katsoa mitä mä haluan. Tai siis mulla on enemmän aikaa katsoa elokuvia mitä mä haluan. Että niinku, jotenkin niinku, mulla on semmoinen paine koko ajan, että pitää katsoa niitä. Että mä haluan katsoa ne pois. Ne elokuvat, mitkä mulla on katsomatta. Mä en halua kerryttää niitä tonne. Ja niin kun,
Et mulla on kyllä sitten aikaa katsoa näitä elokuvia, mitkä mä oon jo nähnyt aikaisemmin, niin kuin näitä ehkä mahdollisesti paljon parempia leffoja. Toki noista katsomattomista elokuvistakin tulee kyllä sitten noita positiivisia yllätyksiä. Ja niin, kohta aletaan ehkä Ossin leffapäiväkirjassa elämään erilaisia aikoja. No sitten, tää ei kuulu mihinkään collectioniin, mutta nämä on näitä Warner Brothersin pikkukoppasia. Ja tämä nyt ostin vaan ihan vaan sen takia, koska kyseessä oli semmonen elokuva, millä on oma maineensa semmonen, niin kuin, että mä en ole tätä leffaa nähnyt pitkään aikaa. Mutta puhutaan Markel Lesterin leffasta, ja se on Showdown in Little Tokyo. Ja mä en muista nyt, mulla meni Markel Lesterin ja sitten jonkun toisen leffat jotenkin aina sekaisin silleen. Mä en muista kenen leffat ne nyt oli. Mutta kun mä mietin muistaakseni jossain videossa, hetkonen että kumpikahan oli ohjannut, se toinen ohjaaja vaan Markel Lester Showdown in Little Tokyo. Mutta tää löytyy ihan siis edullisesti jostain, niin kirppikseltä, niin mä otin tämän sitten mukaani. Ja tästä taisi olla vielä vähän semmonen juttu, että kun mä ostin tämän samasta pöydästä kuin pari noita James Bond VHS-kasetteja. Bond-jakso tulee sitten jossain vaiheessa, kun tulee taas täys 10 jaksoista, joten varmaan sitten jakso 20 niin käydään toi mun James Bond-kokoelma sitten läpi. Mutta siinä oli tämmösiä niinku harmaakantisia. Mä huomasin, että toisessa noista niinku Bond-kaseteista oli nämä kannet, tämmöiset niinku kulmikkaat. Ja sitten tuossa toisessa Bond-kasetissa oli semmoinen vähän pyöreä tämä kylki täällä. Niin sitten mä olin silleen, että tuossa on muuten väärät kannet, että se omistaja on varmaan laittanut vahingossa jossain vaiheessa vaihdellut jotain kansia, niin se on laittanut väärät kannet sitten. Tai vaihtunut sen jonkun Bond VHS-kasetin kanssa keskenään, niin mä sitten olin silleen, että mä otan tän Showdown in Little Tokyo, että tää on kyllä kova filmi muutenkin. Että. Mutta tämä pitäisi kyllä katsoa uudestaan. Tässä on kuitenkin Dolph Lundgren ja Brandon Lee. Ja sitten täällä on tää Kari Harayuki, mikä sen nimi nyt on, mä unohdan, lukisiko se täällä? Ei muuten lue, miksei? No se on se joku Kari Hiroyuki, tää äijä, mikä näyttelee Shang Tsungia Mortal Kombatissa. Ja monissa muissakin filmeissä on kyllä. No sitten katsotaan, mulla on vielä tuossa muutama pikkukoppanen kasetti, ja nämä on sitten noita brittikasetteja, eli nämä ei ole sitten Suomi-kasetteja ollenkaan. Mutta nämä nyt täällä kokoelmassa on. Tämä on, mikä tää on? Front Video. Joo. Front Videota multa löytyy Day of the Dead ja sitten Police Story. Ja Police Story tästä kasetista haluan sen verran sanoa, että mä nyt ostin tän, mä oltiin Kuopiossa Kirppiksellä. Ja tää oli varmaan 4 euroa. Mä ostin tämän. Ja sit kun mä katsoin tän, niin tää oli mustavalkoinen tää, melkein koko kela. Ihan lopussa tähän tuli yhtäkkiä värit ja mä olin silleen, että mietin koko ajan, että tässä on varmasti jotain vikaa tässä kasetissa. Ja vähän nyt sitten otti päähän, että tuli tämmönen hankittu. Mutta tästä saa jonkun Blu-ray-version ihan varmasti tuolta noin. Muistaakseni on jopa kattonutkin jotain Blu-rayta ja tälleen näin. Että tää kyllä lähtee sitten täältä hyllystä kävelemään sitten, kun saan tästä paremman version. Ja valitettavasti jouduin katsomaan tämän elokuvan sitten tämmöisenä versiona, mikä tää nyt sitten on. Mutta New Police Story, siitä mulla on Scanboxin toi DVD. Ja se vissiin me käytiin läpikin noissa pohjoismaisissa DVD-julkissa. Mutta sitten Day of the Dead, tää mulla on nyt hyllyssä oikeastaan, tää kansikuva kyllä jotain ihan muuta kuin tää elokuva, mutta tämä on saanut semmoiselta YouTube-käyttäjältä kuin Pekkeli lahjoituksena. Ja Pekkeli ei ole kyllä näkynyt pitkään aikaa. Pekkeli laittoi mulle Kuopiosta tulemaan silloin hienon tämmöisen niinku faniposti-lähetyksen. Siellä oli Pokemon-kortteja. Silloin mä Pokemon-kortteja käsittelin vielä mun kanavalla. Nykyään mä en käsittele muuta kuin elokuvia enää, mutta se laittoi mulle vähän sarjakuvaa ja muuta tommosta. Ja sitten oli löytänyt jostakin Divarista tai jostain sitten Day of the Deadin vai Kirppikseltä.
Mutta Day of the Dead on hyvä elokuva. Ja siis ei mua haittaa yhtään, että mulla on joku brittikasetti nyt siitä. Mullahan ei ole mitään muita versioita Day of the Deadistä kuin tää brittikasetti ja sitten toi ruotsalainen DVD. Toki siinä on kyllä suomenkieliset tekstit, mutta mä yritin katsoakin tuossa viime kesänä, niin kuin, että mä olisin halunnut päivittää, mutta sekin kai nihkeästi mistään huutonetistäkään löytyi niin kuin Day of the Dead Blu-rayta tai mitään 4K:ta, että oli vähän semmoinen haaveissa semmoinen. Mä sain viime kesänä päivitettyä Night of the Living Deadin Blu-raylle ja sitten ton Dawn of the Deadin, mulla on se Second Sightin 4K-boksi, se missä on ne kaikki versiot, mutta niitä käsitellään sitten myöhemmin. Joo, mutta mulla on vähän semmonen sääntö, että jos joku lahjoittaa mulle jotain, niin mä pidän ne sitten kyllä kokoelmissa, että mulla on muutama elokuvalahjoitus sitten mitä mulla on tuolla noin, niin en viitti niitä sitten pistää niin sanotusti lihoiksi, jos joku on halunnut minulle jotakin lähettää, että tiedoksi vaan, että jos haluat minulle jonkinnäköistä fanipostia lahjoitusta laittaa, niin ne kyllä sitten unboxataan videolla ja niitä ei mihinkään, mä saatan ehkä tämmösen niin kuin videospace-tyylin ottaa siihen, että mä saatan sitten, jos on jotain semmoista, että mä en oikeasti tarvii, niin mä voin niin kuin sit lahjoittaa niin kuin muille kanavan katsojille, mutta en mä rupea, niin kuin, että jos joku lahjoittaa mulle jotain, niin en mä rupea niitä myymään itse tai muuta, ja näin. Mutta sitten on vielä pari kasettia ja MGM:n United Artists Forbidden Planet. Tämä on ainoa versio, mikä mulla on. Tää on ostettu joskus €2. Mä halusin tän leffan itselleni, mä ostin €2 huutonetista joskus sitten ja katselin tämän. Tämähän on ihan hyvä. Tää on vielä sitä aikaa, kun Leslie Nielsen näytteli tämmöisiä niin kuin vähän vakavamielisiä rooleja. Ja Leslie Nielsenihän tässä on sitten pääosassa ja sitten oli tämä mikä Walter Pigeon vai mikä se oli se, mikä näyttelee tätä tohtoria. Mutta ihan siis hyvä science fiction elokuva, toki vähän semmonen, 56 tullut, niin vähän juustoinen kyllä, mutta siis ihan hyvä kuitenkin. Ja tästä mä nyt silleen niinku en muista niin hirveästi, tämä on kerran oikeasti katsonut, mutta tästäkin voisi kyllä hommata jonkun lainausmerkeissä paremman version. No, jos nyt saan edes DVDn tästä, niin sekin on parempi versio tietysti, mutta joo. Ei mulla Forbidden Planetista, ihan siisti kasettihan tää on. Ja näissä on kuitenkin näissä kaseteissa tosi useasti nämä kansikuvat on ihan hyviä mun mielestä. Sitten elokuva, joka on mulla kyllä DVDlläkin. Ja se on Friday the 13th Part 7, kun tää oli, joo, The New Blood. Mulla on vähän semmonen haave, että mä saisin kaikki Friday the 13th ja Nightmare on Elm Streetit, saisin kaikki kerättyä VHS-kasetteena. Ja niin kuin nämä vanhat, mistä on tehty VHS-julkaisut. Ja tää on nyt ainoa Friday the 13th-leffa, mikä mulla on. Ja tämän mä oon joskus ostanut ihan vaan kirppikseltä. Joku myi Suomessa kirppiksellä tätä johonkin 20 senttiin, niin mä ostin tämän. Koska olin silleen, että hei, tässä on ihan siisti kansi ja tälleen näin, että voisin keräillä nämä VHS-kasetit. Ja ajattelin, että nämä voisi sitten laittaa. Mulla on semmoinen haave, mikä on itse asiassa yhdessä välissä jo toteutunutkin, mutta sitten haave, minkä haluaisin toteuttaa myös tulevaisuudessa, että sitten kun saisi niinku filmeille ihan oman huoneensa, niin sinne voisi sitten laittaa vähän niinku koristen mielessäkin näitä niinku vaan johonkin silleen, että silleen niin kuin näytille johonkin. Nyt tällä hetkellä mulla ei niin kuin hirveästi ole mitään tilaa laittaa mitään filmejä näytille silleen, että mutta kuitenkin. Joo, varmaan ehkä näitä aliarvostetuimpia Friday the 13th pätkiä tuolta loppupäästä. Että oikeastaan vähän niinku se vitonen oli omalla tavallaan vähän semmoinen breaking pointti, että kun ne 4 ensimmäistä Friday the 13th elokuvaa, tai sanotaan meillä oli ensimmäinen Friday the 13th elokuva. Siinä tapahtui, niin se oli tämmöinen oma standalone kauhuleffansa. No, sitten niin oltiin silleen, että hei, me voitaisiin jatkaa näitä elokuvia. No sitten seuraavat pari elokuvaa niin oltiin silleen, että no niin, tai seuraavat pari elokuvaa meni niin kuin sen Jasonin luomiseen omalla tavallaan. Että
tehtiin 2, että oltiin silleen, että mitäs jos Jason olisikin se murhaaja. No sitten 3. luotiin se niin kuin populaarikulttuurista tunnettu Jason Voorhees. No sitten päädyttiin niin kuin Friday the 13th Part 4, missä sitten vähän niin kuin Paramountin yleisö oli vähän niin kuin, tai ihmiset niin kuin vittuili Paramountille siitä, että ne tekee tämmöisiä murhafilmejä. No sitten ne oli silleen, että no päätetään tää nyt sitten tää Friday the 13th sitten tää sarja tohon 4, että niin kuin closeataan se tarina. No sittenhän se ne jatkoista myöhemmin kuitenkin sitten Friday the 13th Part 5, missä sitten ei ollut niinku Jason Voorheesia ollenkaan. Ja se oli vähän semmoinen breaking point. Sen jälkeen kun tuli Jason Lives, sitten New Blood ja sitten Jason Takes Manhattan, niin tää ehkä vähän hukkuu niinku niiden elokuvien. Siis tää on oikeasti ihan hyvä leffa, mutta tää ehkä hukkuu vähän niinku sinne niiden sekaan, että okei, ne on niitä niinku 4 jälkeen tulleita Jasonita. Musta tuntuu aina, että kaikki muistaa niinku 4 jälkeestä, niinku, tai aina Jason Lives ja New Blood, ne jotenkin unohdetaan. Sitten aina kaikki muistaa, että joo, se 5 oli ihan paska, siinä ei ollut Jasonia. Ja sitten just joku Jason Takes Manhattan niinku sen nimensä takia. Ja sitten siitäkin ollaan silleen just, että vittu, sekin oli ihan paska filmi. Ja sitten ehkä tulee semmoinen ihmiselle semmoinen yleinen konsensus siitä, että ne kaikki muut, ne pari muutakin, mitä tuli välissä, ne oli ihan paskoja filmejä. Joo, mutta en mä nyt rupea räntää sen enempää mistään Friday the 13th. Katsotaan, mulla on yksi kasetti vielä täällä. Ja se on The Raven, eli tää on Universalin tätä kauhu collectionia, mikä tää nyt sitten on, The Classic Collection Universal Monsters. Ja, mä en oo oikeastaan nähnyt tätä leffaa minään muuna formaattina. Kyllä tää varmasti on jonain muuna formaattina, mutta tää The Raveni, Bela Lugosin tähdittämä, niin tää on ehkä vähän semmonen, että tää puuttuu useasti noista Universal Classic Monster kauhubokseista ja tämmöisistä. Että on enemmänkin sitten niinku jäänyt vähän niinku ehkä sinne taka-alalle. Niitä on muutamia semmosia niinku Universalin näitä kauhuleffoja, mustavalkoisia 30-40-luvulta, mitkä on niinku jäänyt taka-alalle ihan vaan sen takia, että ne ei ole niin suosittuja ollut. Mutta tämä mä löysin sitten joskus Kirppikseltä 20 sentin hintaa ja joskus aikana ja katsoin tämän, enkä muista tästä hitto mitään. Olihan tässä Boris Karloffikin joo, ja tää oli sitten taas jälleen kerran Edgar Allan Poen niin kuin The Ravenistä jonkinnäköinen tulkinta. Itse kyllä tykkään omalla tavallaan siitä Vincent Pricein ja Roger Cormanin siitä The Ravenista. Se on kyllä mun mielestä parempi, mutta se on täysin erilainen leffa kuin tää. Ja tästähän mun piti itse asiassa tehdäkin. Mulla oli silloin, ei nyt viime vuonna, vaan 2020 Halloweeninahan mulla oli silloin lokakuussa. Mulla oli se mustavalkoinen lokakuu-sarja. Mä teinkö mä 4 vai 5 jaksoa sitten mustavalkoisista kauhuelokuvista. Ja siinä mun piti, mä olin tehnyt itse asiassa thumbnailinkin jo tähän. Mutta mä sitten päätin, kun mä löysin ton Zaroffin koirat, eli Most Dangerous Gamein, niin mä sitten päätin ottaa sen sijaan. Kun mä olin kattonut sen ja mä olin silleen, että hei, mä haluan tehdä tästä jakson, niin mä olin silleen, että no, mun pitää joku tiputtaa joku jakso, niin mä päätin pudottaa tämän The Ravenin, koska mulla taisi olla jäljellä enää tämä The Raven ja sitten toi Creature from the Black Lagoon, niin mä olin sitten silleen, että no, joo, jätetään tää nyt sitten. Ja tää oli ideana katsoa silloin just sen takia, kun mä en ollut pitkään aikaa nähnyt tätä. Et olisi ollut sitten kiva arvostella tää, mutta katsotaan sitten, kun mustavalkoinen lokakuu tekee joskus paluun, niin no mä voin sen verran paljastaa seuraavan, tai tämän vuoden sitten lokakuun video-ohjelmistosta, että mä en tule tekemään 31 kauhuelokuva-arvostelua ihan vaan sen takia, koska mä en kerennyt alkaa työstää sitä aikaisemmin. Mulla olisi pitänyt paljon aikaisemmin niin kuin alkaa työstää niitä videoita, koska se stressasi mua koko kuukauden, ihan koko kuukauden niin kuin tehdä niitä ja kaikki ne podcastit vielä siihen päälle. Mulla ei lokakuussa mitään muuta kuin vaan vittu pelkästään tätä hemmetin niin kuin, noita kauhun 31 päivää videosarjaa. Ja mä kyllä tykkäsin niin kuin tehdä sitä, mutta se oli heti sitten, että jos tuli niin kuin vaikka viikonloppuna tuli joku meno tai jotain, että pitää mennä johonkin kaverin synttäreille tai jotain muuta, niin se oli heti sitten silleen, että okei, joko mä siellä niin kuin puhelimella editoin kaverin synttäreillä loppuun sen videon, tai sitten se julkaisu myöhästyy.
Se meni niin semmoiselle niin tiukalle. Mutta joo, ensi lokakuussa palataan sitten kauhun jatkoilla, oliko se kauhun jatkoilla vai kauhujen jatkoilla, mutta kuitenkin palataan siihen kauhun jatkoilla sarjaan, mikä oli yksi ohjelmanumero silloin 1. lokakuu, kun mulla oli niitä hyytävän hauskaa ja kauhujen jatkoilla ja isot hirviöt ja mitä niitä nyt oli sitten, mutta joo, nyt mä vaan höpötän taas kaikkea muuta kuin näistä elokuvakokoelmista, mutta ei kai se mitään. Ei tästä nyt mitään ylipitkää jaksoa tullut, täällä 35 minuuttia, niin ei tämä nyt varmaan niin pahaa ole, mutta joo, siinä oli nyt mun niinku kaikki pikkukoppaiset, ja niin kuin sanoin videon alussa, niin käydään sitten ne pikkukoppaset sitten jossain jaksossa vielä läpi, mutta niin, ensi jaksossa palataan sitten DVD:den pariin, koska tai oikeastaan Suomi-DVD:den pariin, koska niitä on todella paljon. Ei mulla täällä olla mitään muuta kuin Suomi-DVDtä ja sitten on Region 1 jakso pitäisi tehdä ja sitten Himmari-Hymmärä jakso vielä. Mutta ja sitten tietysti DVD-bokseja on, että niitä sitten katsellaan omissa jaksoissaan. Mutta niin en tiedä, pitäisikö tehdä Region 1 jakso sitten seuraavaksi. No, se jääköön nähtäväksi. Hei, kiitos kaikille katsojille ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa, että ei muuta kuin näkemiin.